kysymyksiä. No niin, nyt sitten. Kokeillaan. Voimmeko kahalle? Niin, voittaa. Tuleeko voittaa? Ei. Näin vielä yksi. Joo, okei. Okay. 50 sentillä voi ostaa polettia tuolta ja kilo kahvia aina voitosta sitten. Okei, okay, se. Onko kysymys ventistä vai? Valita oikea kortti. Katsotaan nyt, hän valitsi ristin rouvan ja Seppo pyöräyttää tota. Seppo. Ai hän. Että voittaako hän? Ja jos voittaa, niin kilo kahvia. Minkä ruetti antaa, minkä kortin antaa? Ei. No, kaksi vielä jäi. Me ollaan 6 kiloa tästä jaettu kahvia jo pois. Tää voi voittaa. No, 2 palkintoa. Toinen on laku ja toinen on sellainen karkkipussi. Just kyllä. Poletilla saa kokeilla 3 heittoa ja jos saa 4 kaadettua, niin saa jotain. Aikuisten viiva on tuo. Joo. Tämmöstä ruvaamme vanhoilla markkinoilla. Minäkin vielä 2 polettia, kun jossain välissä pellaamassa. Voi voittaa kilon kahvia. Näin. Tämmönen raportti täältä, että eipä